Arvoisa yleisö, Pikku Ukko esittää tänään kuningasta. Pikku Ukko esittää meillä kuningatarta. Jalmari esittää meillä prinssi Jalmaria. Suppilo Simo esittää meillä ritari Simoa. Nisku Nunnu esittää meillä prinsessa Timanttiruusua. Mitta ja Malla esittää meillä prinsessa Magdalenaa. Pikku Apulainen esittää meillä kertoja. Olipa kerran kaukana, kaukana täällä. Satulaaksosta. Suuri linna. Linnassa asui kuningas ja kuningas. Heidän tyttönsä Timanttiruusun kanssa. Kuninkaan erityisosaaminen oli ohjata suurta limusiinitaikajunaa. Kuningatar leipoi makoisia, todella hyviä pikkuleipiä. Kuningatar ja kuningas olivat lempeitä ja ihania hallitsijoita. Timanttiruusu taas oli herkkä ja kaunis. Eräänä aamuna prinsessa Timanttiruusu heräsi omassa ihanassa vuoteessaan ja nousi ikkunan ääreen. Ah, onpa kaunis päivä, laitanpa kruunun päähän. Mutta mitä, kruunu on poissa. Prinsessa lähtee vihellellen alakertaan. Isovanhemmat, kruununi on poissa. Mene äkkiä kuuluttamaan korkeimpaan torniin. Kaikista maista, kaikkien prinssien ja ritareiden on lähdettävä etsimään kadonnutta kruunua. Se, joka löytää kruunun, saa prinsessan ja puolivaltakunnan. Prinssit lähtevät etsimään onnea. Prinssi Almari ja ritari Simo lähtevät eri suuntiin. Yhtäkkiä ritari Simo kuulee hylätyssä tornista huudon. Apua! Ritari Simo lähtee huudon suuntaan ja törmää lohikäärmeeseen, joka sanoo: väistä! Sinä et pärjää minulle! He taistelevat ja taistelevat. Mutta miten heidän käy? Taistelu on rankka, mutta Simo ei anna periksi. He taistelevat ja taistelevat. Ja Simo kuin saakin voitettua lohikäärmeen ja pääsee torniin. Hän hakee prinsessa Magdalenan ja pelastaa hänet tornista. Samaan aikaan toisaalta. Jalmari löytää lohikäärmeen luolasta timanttien kesken säihkyvän kruunun. Lohikäärmeet tykkäävät kaikesta kiitollista, varsinkin timanteista. Jalmari lähtee onnellisena kuninkaan luo ja saapuu paikalle juuri samaan aikaan ritarin ja prinsessa Magdalenan kanssa. Kiitos oikein paljon. Aika harmi, että minä oikein annoin sellaisen lupauksen. Niin juhlittiin häitä, ja he kaikki elivät elämänsä onnellisen loppuun asti. Piste.